mummoas tänään tavat aina ja soitathan hänelle heti ensi sunnuntaina. Hän on sulle sun isäs äitis tehnyt, me moikkaan nyt, tai sen aika voi olla mennyt. Osana funtsia menneitä kelaa, mennyt sikä. On ollut nälkä, on nähty pari sotaa, on painettu duunilla jo aina ollut tuuria. On keitetty puuroja, pesty pari pyykkiä, lasten häitä, synttäreitä juhlittu ja kyyneleihin hukuttu, kun on rakkaita hukattu. On satanut ruusia, on satanut risuja ja kaikkeen on aina tarvittu sisua. Ken on maassa kaunein, kerro kuvasti. Ken on maassa kaunein? Mirror, mirror on the wall, who is the prettiest of us all? Kyykyn kyllä hyvin pääsee, mutta ei enää ylös kyykystä. Ja siihen nyt ei saa enää apua paristakaan ryypystä. Mut ei mua enää kukaan duunin katua. Ja siksi... Kiitos.